Viikonloppuna kilpailtiin Mölkyn Ruotsin mestaruudesta. Ja sitten Södertäljen, jossa järjestettiin viikonloppuna Mölkyn avoimet Ruotsin mestaruuskisat. Uutiset oli paikalla seuraamassa kisoja, joissa valtaosa osallistujista oli ruotsalaisia. Det händer ju massor hela tiden. Även om man missar det man ska ha så kan man ändå plocka poäng. Så att det är inte som i kubb eller något sånt här där man får träffa eller missa. Hur kommer det sig att du spelar? Ja, det var väl en kompis som drog med oss på det här och visade på att det här var himla kul. Var han finsk? Ja. Mölkky on suomalainen heittopeli, joka muistuttaa idealtaan ja välineiltään karjalaisten vuosisatoja vanhaa peliä kyykkää, mutta myös täällä Ruotsissa tunnettua pihapeliä kubbia. Suomessa peli tunnetaan valmistajasta riippuen myös muilla nimellä, kuten esimerkiksi mökkipelinä. Det är tydliga regler, man vet, det tar slut efter en viss tid, det håller inte på i flera timmar som kubb gör. Det är mycket lurigare, alltså du har en uppställning där du spränger ut käglorna och sen ska man komma först till 50. Det är det som gäller, va? Och då kan man jävlas med varandra så att man kan slå bort det de andra behöver för att komma till 50 till exempel. Södertäljen avoimiin mestaruuskisoihin osallistui 9 4 hengen joukkuetta, 3 eri paikkakunnalta Meelarilaaksosta. Vaikka suomalaistaustaiset olivat harvassa, löytyi heitä kuitenkin jokunen. Kaikki voi olla mukana. Lapset, vanhat ja jos et osaa seisoa, sinä voit istua rullatoolissa tai toolissa. Että se on kaikille. Ruotsalaiset on siinä kanssa, että ne on havainneet tämän pelin. Se on hauska justiin siitä, että sitä tarvitsee käyttää aivoja kanssa laskea ja siinä on taktiikkaa myös mukana. Ja se on hauska ja me ollaan käyty myös Espanjassa harjoittelemassa ja pelaamassa. Eero Laulajaisen edustama joukkue Ryttene Röd Västeråsista voitti tämän vuoden avoimet Ruotsin mestaruuskisat.